Hyvää laskiaissunnuntaita. Tuli juuri tuolta messusta ja meitä oli siellä mukava 33. Aika hauskaa, että viime sunnuntaina myös oli 33 ja meillä oli hieno hetki siellä. Erkki ja Aino esitti meille musiikkiesityksen Jumalan palveluksen päätteeksi. Siitä pieni katkelma tässäkin tämän jälkeen, mutta tultuani kotiin huomasin, että se videoimani saarna olisi sitten hävinnyt sieltä puhelimelta, että olinko vahingossa sen ottanut pois vai enkö ollut sitten nauhoittanut ollenkaan. Niin tässä tämä saarna nyt tulee sitten joltisenkin ja tänään tosiaan vietetään tuota laskiaissunnuntaja taitaja Luukaan 18. luku käynnissä. Ja meille kerrotaan siinä, kuinka Jeesus kertoo tuon kärsimysilmoituksen jälleen kerran opetuslapsille ja opetuslapset eivät oikein ymmärrä sitä. Ja se jää heille, niin kuin sanotaan, opetuslapset eivät ymmärtäneet Jeesuksen sanoista mitään. Asia pysyi heiltä salassa, eivätkä he käsittäneet, mitä Jeesus tarkoitti. Toisaalta sitten Jeesus lähestyy Jerikoa ja siellä tien varressa on sokea mies, joka huutaa: Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Etumaisena kulkevat käskivät hänen olla hiljaa, mutta hän vain huusi entistä kovemmin: Daavidin poika, armahda minua. Jeesus pysähtyi ja käski tuoda hänet luokseen. Mies tuli ja Jeesus kysyi häneltä: mitä haluat minun tekevän sinulle? Mies vastasi: Herra, anna minulle näköni. Silloin Jeesus sanoi hänelle: saat näkösi, uskosi on parantanut sinut. Siinä samassa mies sai näkönsä ja hän lähti seuraamaan Jeesusta ylistäen Jumalaa ja niin poispäin. Niin, meillä monilla on varmaan albumit täynnä erilaisia kuvia matkoista. Se on aika jännä, että niistä arkipäivän asioista ei ehkä niitä kuvia tule otettua, ainakaan vanhempi väki. Nythän tämäkin on muuttunut sosiaalisen median myötä, mutta niin kyllä ne enemmän on semmoista huippuhetkistä ne kuvat, mistä me halutaan muistaa. Ja Raamattukin on itse asiassa tämmöinen eräänlainen matkakirja. Se kertoo meille esimerkiksi Abrahamista, joka etsii luvattua maata, matkan tekoa, pitkiä matkoja, aivan uskomattomia matkoja kävelee. Samoin Mooses kävelee Egyptistä ison porukan johtain isoa joukkoa. Ja Jaakob, joka on taas tämmöisellä pakomatkalla vähän niin kuin. Uusi testamentti on vähän samanlainen ja niin on tämä Luukkaan evankeliumikin. Ja tämä matka alkaa tarkemmin jo sieltä 9. luvusta. Ja sen matka suuntautuu kohti Jerusalemia. Kolmas osa tämän evankeliumin tarinasta keskittyy tämän Galilean ja Jerusalemin matkalle, jossa Jeesus sitten matkan varrella aina opettaa opetuslapsia. Ja tuona aikana Jeesus ilmoittaa tuon kärsimystapahtuman kolmekin kertaa, mutta se jää opetuslapsille niin kuin varjoon, he eivät sitä ymmärrä. Ja tämä kuoleman merkitys tulee vasta, niin kuin sen ymmärtäminen tapahtuu vasta pääsiäisen tapahtumissa, ylösnouseen kohtaamisessa. Ja mä ajattelen, että ihan meidän elämässäkin, vasta sitten kun me ollaan niin kuin henkilökohtaisesti kohdattu ylösnoussut Kristus tavalla tai toisella, se tulee meille jotenkin niin kuin oikeaksi tapahtumaksi, niin vasta sitten me ymmärretään niin kuin hyvinkin ikävät asiat Raamatussa jotenkin. Esimerkiksi juhlitaan kuolemaa ja pitkää perjantaita, joka saattaa ulkopuoliselle tuntua aika hullulta, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Kaikissa kolmessa kärsimysilmoituksessa Jeesus kutsuu itseään nimellä ihmisen poika. Siinä on jotain hyvin merkittävää, että nimenomaan Jeesus kutsuu itseään tällä nimellä. Tämä on sillä lailla hyvin tuttu, paljon käytetty termi, mutta itse asiassa tutkijat, kommentaarit, opettajat ovat hirveän paljon ihmeissään siitä, että mitäköhän Jeesus tällä tarkoitti. Itse se, millaisessa ympäristössä ihmistä itseään tarkoitti tämä ihmisen poika, tai se sana, mitä siinä käytetään, tai että se tarkoitti minua, niin kuin pronomini minä. Mä itse ajattelen, että sillä se kyllä Jeesus viittaa hyvin vahvasti siihen Raamatun alkukertomuksiin syntiinlankemuksesta ja siitä profetiasta käärmeenpään polkijasta, Aadamin pojasta.
Ja mä uskon, niin kuin, että Jeesus viittaa itseään siihen. Se, että ymmärrettiinkö se tuosta noin siihen liitettynä, niin en tiedä, mutta että ajattelisin, että ihmisen poika se on, joka siellä sen pahan, sen synnin joutuu murskaamaan. Evankeliumin nämä kärsimysilmoitukset herättävät kysymyksen, että minkä takia nämä opetuslapset eivät ymmärrä mitään. No, tähän on yksi syy se, että esimerkiksi miten kuvataan Jeesuksen saapumista tuonne Jerusalemiin palmusunnuntaina, niin se on hyvin riemullinen tapahtuma. Samoin puheet viimeisellä aterialla antavat ymmärtää, että opetuslapset uskoivat viimeiseen asti, että Jerusalemiin saapuminen olisi tämmöinen riemukas ja voittoisa tapahtuma. Jeesus olisi kuningas Messias, joka vapauttaisi Israelin ja Jumalan valtakunta murtautuisi esiin. No, kyllä se melkoinen pettymys oli opetuslapsille, oikea pannukakku, kun sitten niin ei käynytkään. Maanpäällistä Jeesusta juhliessa ja Messiasta odotellessa he eivät kuitenkaan odottaneet yhtään hetkeä, että tämä kuolisi. Opetuslasten sokeus ja ymmärtämättömyys saa tässä tarinassa, tässä evankeliumin kohdassa, vastaparikseen meistä vähän aluksi kummallisella tavalla näyttävän tekstikatkelman. Tuntuu ihan siltä, että minkä takia nämä kaksi ihan erilaista tekstiä on liitetty yhteen, mutta se ei ole sattumaa. Vaan Luukas kritisoi ja konkretisoi tämän vastakohtaisuuden. Eli että se onkin sokea, joka näkee, kun taas ne, jotka näkevät fyysisesti, niin eivät näe. Sokea kutsuu Jeesusta messiaanisella arvonimellä Daavidin poika ja nimittää tätä herraksi. Kreikan kielessä parantaminen ja pelastaminen ovat sama sana. Ja vaikka meille nyt suomennetaan tuo kohta, uskosi on parantanut sinut, niin se voisi aivan hyvin olla suomennettuna, uskosi on pelastanut sinut. Ja tämä yhteys me varmasti ymmärretään evankeliumiteksteistä, että parantuminen hengellisellä tasolla on sama kuin pelastuminen. Ja vaikka me emme parannu siitä tai tuosta sairaudesta, fyysisestä sairaudesta, pikemminkin saadaan vain lisää erilaisia sairauksia, niin parantuminen voi olla sitten suurempi hengellisesti. Ja sehän se on tärkeämpi, näihin meille opetetaan, että se sielun terveys onkin se tärkeämpi asia. Viime Jumalan palveluksessa alettiin laulaa, tai minä esilaulajana lauloin tuota Herra armahda-hymniä. Ja se kuuluu Jumalan palveluksen yhteyteen hyvin oleellisena osana ja saattaa olla myös ihan vanhimpia aineksia, mitä siinä on. Äärimmäisen tärkeä. Se esimerkiksi on juuri se, mitä tuo sokea huutaa. Ja meillä se siis joka sunnuntai Jumalan palveluksessa, me voidaan muistaa tuota sokeaa. Sillä tiellä kulkija, joka huuti Jeesusta. Kyrie eleison huutoa käyttivät jo vanhan testamentin patriarkat. Ja tätä Herra armahda huutoa on käytetty jo ihan ei-kristillisissäkin yhteyksissä. Ja tästä johtuen kristityt tietysti halusivat erottautua tästä yleisestä Jumalan huutamisesta. Ja sitten kehittyikin tuo rukous, jossa sanotaan Herra armahda, Kristus armahda. Herra armahda. Ja nimenomaan tuo viimeinen Herra tarkoittaa meidän pyhää henkeä. Sitä me edelleen rukoilemme ja huudamme Jumalan palveluksen yhteydessä ja samalla liitymme tuommoiseen sukupolvien sokeisiin näkeviin, jotka Jeesus parantaa ja pelastaa iankaikkiseen elämään ylösnousemuksen aamuna. Tänä sunnuntaina erityisesti mielessämme on Ukraina ja ukrainalaiset ja Ukrainan kansa ja siinä ne ympärysvaltiot, jotka varmasti myös mielessään miettivät, että mitäköhän tästä seuraa. Tämän sunnuntain Helsingin Sanomista luin sellaisen tapauksen, jossa puolalaiset sillä rajalla odottavat näitä ukrainalaisia ja vievät omaan kotiinsa yöksi, kun ei ole sijoituspaikkoja. Se on semmoinen esimerkki, jota niin kuin toivoisin, että meistä moni ottaisi sydämeensä tämän tämmöisen rakkauden lähimmäistä kohtaan. Ei varmaan mieti, että onko siinä järkeä tai kuinka monta pakolaista me voidaan ottaa meidän maahan. He todella
elävä todeksi sen paaston ajan kutsumuksen, johon jollaiseen paaston aikaan meitä kutsutaan, jossa lähimmäisen rakkaus on se paljon tärkeämpi asia kuin ne erilaiset dietit tai kieltäytymiset siitä, tästä ja tuosta. Rakkaudesta meitä ei kehoteta kieltäytymään. Ja tämä rakkauden uhritie, mikä tämänkin sunnuntain nimitys on, niin se jääkö meille sinne takaraivoon. Ja kaikella rakkaudella muistamme niitä sodanjaloissa tällä hetkellä eläviä lapsia ja nuoria ja vanhempia, jotka miestensä kautta sitten puolustavat omaa maataan. Jää Herra hautaan. Yeah,